Zombie apocalypse. Moi kaikille! Tässä videossa me pelataan mun kaverin Alvarin kanssa Minecraft Bedrock Edition Bedwarsia. Tää on hyvä peli ja me ollaan aika hyviä tässä pelissä, että me niinku ihan proidaan silleen, niinku ihan proida ollaan. Niin me nyt oikeesti voitetaan tää varmaan. En mä kyllä usko, saattaa olla tässä niinku niin hyviä. Allu mä voi ottaa vaikka tästä eka. Oikeesti niinku, nyt menee oikeesti niinku. Nyt menee oikeesti nopeaksi. Mä menen vaan tonne Kimmu Saarelle heti. Allu, eikö sä eppu? Häh? Ei mitään. Ja hyppy, oppaa. Okei, tässä on jo yksi, Oma. Ei! Okei, miten toi tappaa mut? Allu, mene vaan sinne, mä otan miekan. Sulla on miekka. Ei! Miten sä kuolit? Tolle? Okei, joo, en mä kyllä aio hyppää tonne. Tarvitaan blokkeja. Mä tuon. Okei, mä hyppään. Mä teen riski move. Älä hyppää. Okei, no mä teen nyt... Ota, älä vielä mene. Mä suojelen täältä, teen meille vaan suojelen. Okei, niillä on tollanen. Mä saatan kuolla tänne, kun nyt ne craftaa jotain. Mä en tiedä mitä. No nyt sieltä tullaan. Apua! Okei. Ei, se oli niin lähellä 1 HP. Se jäi 1 HP-seksi. Upgradeasit sitä meidän homman. Et näköjään. Tää pitää upgradea. Mä menen sinne nyt. Missä mä sain mieko? Upgradea. Mä suojelen. Älä kuole. Et kuole. Noniin. Upgradea meidän generaattori. Mä avaan tässä. Se hyppää. Sen fiksu. Oi vittu. Sain se. Mä en edes keskittynyt yhtä. Sen huomaa. No niin, mä voin tehdä tän loppuun tän suojan. Mä annan sulle miekka. Mulla on miekka sulle. Upgradea meidän generaattorista noille pullille. Sit pullilla. Sit kun sä saat niitä. Mikä tää on? Missä tää pedi edes on? Hei. Allu. Missä se pedi on? Onko se niinku näin? Mä saan näet 41 villoa. Mä tuun takas. Eis. No nyt kun meillä on tällainen kone, niin meidän pitää... kato, tää on jakkeri. Täältä tulee. Oot homoiskuolit. Ei, se on 1 HP. Vittu kaikki, se oli 1 jo. Joo, mä en tajunnut. Mä luulin, että sä olit sä kukaan juoksi sieltä, kun en mä tajunnut jotenkin. Tossa on vähän kaikkea nyt tonne. Tarvitaan... Siinä, Noniin, pojat. Sit oikeesti, nyt mä kerään täällä vähän vaan näitä tipuja. Täällä on yhdellä on aivan niin armorit. Hei! Mä sä tappa mut. Ei oo, vittu tää kombo. Mä ostan pari miekkaa todennäköisesti. Saan sen voidin, jee!
osaa pelata enää. No en mä osaa pelata tätä peliä enää. Ei mitään, ei mitään. Hei, mulla on sulle chainmailit. Oota ihan just niin, ihan just. Noin. Ota nää chainmailit, oota. Ota nyt vittu. Ei saatana. Okei, kuinka paljon tarvii tohon fireballia? Jos me saatais fireballi, niin me voitais vaan fireballaa niitten toi homma. Ei. Oota. Oota. Mä olisin edelleen ihan vitu lavi. Joo, oota. Mä sain toisen, mutta mä tipuin itse. Ei, mä oon ihan dead. Ei mä... Ei, kun me otetaan vaan toinen. Kuinka paljon tuohon tarvii, että saatais toi upgradeattua? 5. Varmaan hävitään tää peli ihan helposti, kun meillä on vaan niin paljon. Pitääks tää menee vaan yhdeksi videoksi? Häh? Mä otan tätä toista. Hop, joo, 1 voitis. Jos me saatais täältä vaan Okei, ei me saada pikakseen. Mitä sä teit? Vittua tää vaan... Ei se ollut mä. Tää vaan piilos kaikki. Okei, no jos me nyt vaan saatais... Potrettaa hetki tätä basea, niin jos me saatais nyt pikaksi, se olisi niin hyvä asia. Yes! Saaks kullalla mitään? Ei. Vittu täällä oli luutti. Pikaksi, jes. Vittu täällä oli luutti. Äkkiä tänne äkkiä. Vittu suojella. Se on kyllä parempi, jos me tehdään vaan ton... Vittu mä sain luuttia siltä. Joo. Mä otan kaikki chestit. Fireballi. Mitä tää tekee? Ei se halua vaihtaa. Tällaiset oikeesti. Ei no teaming. No. Ei vittu! Sutten tee. Come on, se halus vaan... Se ei halunnut vaan tappaa ja sit se vaan meni tappaa. Miten se muuten kuoli kokonaan? Miten se nyt niinku jäkkäs? Miksi se kuoli kokonaan? Siellä on viiloja niitten pasella. Ai kuka? Viilat. Ah. Niitä pedidestroyat. Ne halus sen takia tiimaa. Aina kun tiimaa kenenkään. Näkö Vittu liilo? Liilo on Timmu fullit. Missä meet? Asat siinä. No, eikö oo aika vaan mennä tappaa? Mitä kompaa ne voidaan? Voidaan kivi. Ehkä mennä sittenkään. Joo, yksi sieltä. No, varo. Siellä on Bobi. Onks tää se Britke Blaze vai häkkä? Mä tiedän, mut onks joku meidän basella? Ei oo kyllä koko ajan meidän basella. Ei se häkkää, kyllä toi on ihan mahdollista. Tuu vaan takas baselle. Okei. Vissiin aika hyvä pelaa. Vissiin. Au. Suojele! Suojele! Tapa. Nice. Vittu on paska. Vittu se toinen tulee tänne. Ja mä voin täältä verisuojaa uudestaan puussa. Puu on hyvä. Okei, noniin. Onko valmis? Joo. Tää on ihan... Okei, se... Ei alla. Väärä blokki. Okei, siinä on puolella vaan mua. Se oikeesti nyt vaan... Mitä se oikeesti vammailee? Mitä? Okei, sieltä tulee toinen allu. Mä saan tän. Tää on hyvä. Ei! Ei mua mitään mahkui. Tää on ihan... Mä delasin, ei. Mä nyt vaan saisin tän voidin. Spavnaa vaan uudestaan. Kombo. Mä sain yhden, Mä saan toisen. Yes. Come on, mitä helvettiä.
Joku vielä bobas kyllä. Noi final killit. Oliko mitä helvettiä? Keltainen saattaa olla oikeasti hyvä. Sanokohan me varmaan kannattaisi ostaa Iron miekat. Varmaan. Joo. Ostin Iron miekan itselleni. Ostan myös kultaisia jonoita. Ja otan vähän pillaa. Okei, ihan just tulee sudden death, niin meidän pitää oikeesti nyt vähän sitä kappaa. Ne oli oikeesti niin huonoja pelaa. Miten ne oli niin huonoja pelaa? Ne oli varmaan niin paljon paremmat luutit. Okei, no nyt mennään keskelle. Mä menen keskelle. Täällä on aika paljon timantteja tuossa keskellä. Okei, tää on keltaisten pase. Missä meidän pase on? Ollaan me muuten mitä värejä? Sinisiä vai? Eiku ei. Me ollaan keltaisia. Ollaanko me keltaisia? No on sinisiä noin, ketkä on meitä vastassa. Näköjään. En edes tajunnut muuta. Saakeli. Meidät tullaan sitten ihan PTV. Ei vittu, ne peerataan tänne, Mä otan tän tytön. Ota se. Joo, aina toinen. Vitun paskaa. Ei mä kuole. Et kuole, ei tällaiselle hommalla. Me selkää. Eikö mä saan sen knokattua, Mitä? Miten me voitettiin? Eikö se ollutkin kyllä helppo voittaa? Kato, just tollasia huonoja tulee bedrockia.